No niin, tervehdys Lauri. Terve. Siellä on padasjokelainen nuori mies West Virginia Universityssä ja mä sain sut ihanasti haastatteluun tänään. Äh, Ihmettelemme yhdessä urheilua Amerikassa, yliopistosarjoissa ja sitten mä toivottavasti saan kuulla myös sun ajatuksia vähän psyykkiseen valmennukseen liittyen. Tota, Ehdottomasti. Hienoa. Ö, Kuka on Lauri Syrjä? Miten sä kuvailisit itseäsi persoonana? Aloitetaan semmoisesta. Joo, tosiaan. Syrjän Lauri, 21-vuotias ampumaurheilija, yliopistourheilija, Padasjoelta Suomesta. Ää, Mä voisin sanoa, että mä oon aika sellainen tasainen persoona. Eli mä oon aina itseäni, jos joku vuosien aikanakin on kysynyt, että minkälainen ihminen mä oon, voisin sanoa aina, että mä oon aika sellainen rauhallinen. Tietenkin varmasti tulee myös tuon ammunnan kautta sellainen rauhallisuus ja tasaisuus se homma, mutta kyllä mä myös sitten niin kuin mä tykkään myös keskustella ja puhua asioista Mm. paljon ja kyllä mä niin kuin on myös sellainen tosi avoin ja myös voi ehkä jossain uusissa paikoissa saada sellaisen kuvan, että en ihan hirveästi niin kuin ainakaan alkuun lähde puhumaan tai ole äänessä, mutta sitten kun tosiaan pääsee vähän pää sisään, niin kyllä siitä sitten yleensä juttu aina lähtee. Joo, Sellainen, mä voisin sanoa yhdellä sanalla just mitä tuossa alkussa sanoin, niin sellainen tasainen joo, persona. Se ei välttämättä kerro ihan hirveästi, mutta sellainen hienoja ominaisuuksia. olisi. Mikä sulle on parasta ammunnassa? Se on että sä näet niin kuin sen sun kehityksen aika konkreettisesti ja sä näet niin kuin sen tuloksen käytännössä heti. Eli vaikka kun ajatellaan sitä, että sä teet laukauksen, sä teet kaiken hyvin, niin sä näet heti sen, että onko se nyt Mhm. kymppi ysi tai joku muu laukaus, mutta sä näet, niin kun sä saat heti sen tuloksen siihen ja se kertoo sulle yleensä se, että onko suoritus onnistunut vai ei. Mutta kyllä se on niin kuin se lajissa kuitenkin se sellainen monipuolisuus. Siinä on niin monta osa-aluetta ja se on sellainen loputon tie käytännössä, että sä et niin kuin koskaan ole valmis ampuja. Ja se Mhm. on mun mielestä niin kuin sellainen, että sä joka päivä pystyt kehittymään vuoden aikana, se ei käytännössä se sun kehitys. Totta kai jossain vaiheessa se tulee piste, että jos ei nyt päästä välttämättä ylöspäin, mutta se on niin kuin se, mistä mä niin kuin itse tykkään, että sä et koskaan voi olla täydellinen tässä, Joo, vaikka sä täydellisyyttä tavoittelet, mutta joo, harva meistä on täydellinen ampujana, jep, se on sellainen kiva, mitä itse ainakin kyllä, pyrin aina täydellisyyteen, tässä laissa sitä on kiva tavoitella. kyllä. Pystyn samaistumaan tuohon ajatukseen entisenä ampujana. Tota, ää, Tänä vuonna tosiaan olitte yliopistosarjan mestari. Onneksi Kyllä, olkoon tästä valtava kiitos. saavutus. Kiitos Ja paljon. EM-mitalleita on nuorista Piekkarilta, Mikset-tiimistä ja viime vuodelta 4. olit EM-tasolla. Et voidaan ajatella, että hyvinkin paljon menestystä tullut jo tähän nuoreen ikään mennessä. Tota, Jonkin verran. Jonkin verran, niin. Ja 1,5 vuotta olet nyt sitten saanut olla siellä yliopistossa. Mitä Kyllä. sä koet itse omiksi sulle merkityksellisimmiksi saavutuksiksi tähän mennessä? Kyllä mä sanoisin, että tämä meidän muutama viikko sitten voitettu yliopistosarjan mestaruus oli sellainen itselle varmasti niin kuin yksi merkittävimpiä saavutuksia. Ei välttämättä niin kuin just sen takia, että vaikka niin kuin, tai sanotaan näin, että sen takia se oli mulle tosi merkityksellinen, että
tänä vuonna mun rooli tässä joukkueessa oli jo huomattavasti siis niin kuin suurempi, mitä se oli esimerkiksi, eli kun mä tänne tulin Joo, 24 talvella, mä tulin tänne vähän niin kuin kesken kauden, aloitin kevätlukukaudesta. Meidän joukkue oli tosi kokenut, meillä oli 5 viimeisen vuoden ampujaa, jotka valmistu viime keväänä. Kokenut joukkue, mä olin vähän sellainen uusi jäsen, vaikka olin jo hyvällä tasolla, siinä ei ollut niin kuin mitään, kilpailin ihan kaikkien kanssa, niin kuin meillä oli tosi kova tasoinen joukkue, mutta silti niin kuin kaikki oli vähän sellaista uutta ja ihmeellistä, mä olin vähän se uusi tyyppi siellä totta kai ehdottomasti. Mut sitten niin kuin se, minkä mä niin kuin huomasin, että viime syksynä, kun meillä alkoi uusi kausi, meille tuli 3 uutta ampujaa, vanhat tutut, ketkä oli siihen puolen vuoden aikana päässyt hyvin tutustumaan, oli lähtenyt. Niin mä siinä jo tosiaan alkuvaiheessa niin huomasin, että se oma rooli joukkueessa oli jo huomattavasti suurempi. Eli joo, siinä oli jo vähän niin kuin sellaista, kun uusia tuli ja olin ollut joukkueessa kuitenkin mukana, niin totta kai siinä vähän sellaista niin kuin vastuuta ja kokemusta ja tasokin, kun oli kuitenkin paljon jo noussut joo, lyhyen ajan aikana, niin mun rooli oli sellainen joukkue, että mä olin esimerkiksi jokaisessa meidän kilpailussa kaudella, niin mä olin, kun vaikka meitä 10 on joukkueessa, niin aina valmentajat nimeää aina 5 ampujaa joo, NS-kisajoukkueeseen. Eli vaikka kaikki on viivalla, kaikki ampuu, mutta ainoastaan 5 ennalta nimetyn tulokset sitten niin kuin lasketaan, eli sä oot niin kuin joo, siinä kisajoukkueessa. Ja itse pääsin olemaan jokaisessa kilpailussa tässä nimetysjoukkueessa, ja mulla oli muutenkin tosi hyvä kausi keskiarvoisesti molempien viekkarin sekä ilmakiväärin osalta. Ja sitten se, mikä teki tästä just tästä voitosta merkityksestä, että mä pääsin olemaan osana tätä meidän mestaruusjoukkuetta. mm, Eli mestaruuskisoihin lähtee ainoastaan 5 ampujaa, se on sitten se ero, että sinne menee ainoastaan ne 5, joo, ketkä nimetään. Ja niin se, että mä pääsin olemaan mukana tekemässä tätä meidän mestaruutta ja olemaan siinä roolissa, niin sen takia mä koen, että tämä oli sellainen varmasti yksi merkityksellisimmistä joo, saavutuksista tähän asti. Vaikka niin kuin just on tullut viime MM-kisoissakin, niin hyviä suorituksia 10 silmäkiväärillä. EM-kilpailussa 4, mutta tämä tuntui sellaiselta aika isolta jutulta nyt tänä vuonna. joo. Joo, ja toi on mielenkiintoista kuulla yksilölajin edustajalta, kuinka onkin sitten merkityksellistä voittaa joukkueena. Mutta varmaan palataan tähän aiheeseen vielä vähän tässä myöhemmin Joo, haastattelun aikana, mutta se vaan jotenkin, tota, niin, se kuulostaa hauskalta. Ähm, Mä en tiedä etukäteen ihan hirveästi yliopistourheilusta mä oon nyt päättänyt sitten täällä Jenkkilässä oppia tästä kulttuurista ja systeemeistä, rakenteista, niin mitä vaadittiin siihen, että sä sait sitten sen stipendin sinne, että sä pääsit opiskelemaan sinne yliopistoon? Kerro ensin siitä. joo. Eli se homma käytännössä lähtee siitä aina liikenteeseen, eli sun täytyy saada sun nimi valmentajien tietoon. Eli se siitä niin kuin se lähtee. Eli suurin, sanotaan nyt, että on aika usein MM- tai EM-kilpailussakin, niin puhutaan vaikka top 5 yliopiston valmentajat useimmiten tulee paikan päälle, katsoo ampujia, on niihin yhteydessä, käy jo siellä vaiheessa niin keskustelua. Mä en koskaan niin kuin, edes silloin alkuvaiheessa, kun lähdin näitä ensimmäisiä niin kuin arvokilpailuja kiertää, niin en koskaan niin kuin siihen asiaan kiinnittänytkään huomioon, vaikka sitten niin kuin Joo, jälkikäteen esimerkiksi täällä on, niin ne onkin valmentajat puhunut, että joo, ne oli täällä ja näki ja joo, tällaisia juttuja, mutta se on niin kuin se, että sun täytyy saada sun nimi valmentajien tietoon. Se joo, on se ensimmäinen, mistä se homma lähtee. Ja esimerkiksi mun tapauksessa niin olin Kairon MM-kilpailussa 22 ja siellä aikainen maajoukkueen valmentaja Joni Stenström puhui, että tämä meidän West Virginia valmentaja on täällä, hän on aikaisemmin tiennyt ja sanoi, että haluaisitko, kun mä olin silloin siis jo ilmaissut sen halun, että minä Yhdysvaltoihin haluan joo, yliopistourheilijaksi lähteä, niin
menin sitten kisan jälkeen tapaamaan valmentajaa John Hammondia. Joo, Käytiin hyvä ensimmäinen keskustelu siinä. Vaikutti jo siinä vaiheessa siltä, kun Johnin kanssa juttelin, että tämä on ihan ehdottoman hyvä tyyppi ja tämän valmentajan kanssa ihan varmasti tullaan toimeen. Ja siitä sitten lähdettiin, hän otti mun yhteystiedot ylös. Ei meni varmaan viikko, laittoi sähköpostia, että haluttaisiin tutustua suun paremmin ja ruvettiin sitten vähän niin kuin silleen säännöllisen epäsäännöllisesti sitten aina käymään videopuheluita ja tutustuttiin ja ne halusi tietää musta enemmän ja sen tiedän myös, että oli esimerkiksi niin kuin valmentajia Suomessa yhteydessä, kun ne tiedät minunkin joo, henkilökohtaisen valmentajan Marko Lepän ja Jonin ja näin, niin oli sitten niin kuin yhteydessä ja kyseli, että joo, minkälainen tyyppi oikein on kyseessä. Ja se sitten, se itse siihen stipendiin, mitä se vaatii, niin se on se tietenkin urheilu, urheilussa pitää olla sen tasoinen urheilija, että se sinne tietenkin aina yliopistosta riippuenkin, meillä tietenkin kovatasoinen joukkue, niin pitää olla sillä tasolla, että se valmentajat sitä stipendiä tarjoaa, ja sitten se, mikä mahdollistaa sen, että saat sellaisen kaiken kattavan, niin pitää olla myös koulumenestys sen mukainen, että sä saat sinne koulun puolelle opiskelustipendi. joo, Ja se on niin kuin sit se juttu, että mitä siihen niin kuin vaaditaan, että saa sen sellaisen stipendin, mikä sitten kattaa kaikki. joo, Tietenkin stipendejä on monenlaisia. Voit saada puolikkaan 25-prosenttisen sellaisen, mikä kuitenkin kattaa ison osan siitä, eli ei tarvitse kaikkea maksaa itse, mutta hyvä koulumenestys ja vahva taso urheilussa mahdollistaa sen, että pystyt saamaan sellaisen stipendin, mikä sitten kattaa suurimman osan kaikesta joo. koulusta sekä kaikesta Mitä muusta. ne tulokset tai rajat sitten on? Minkälainen koulumenestys tai missä sitä mitataan, minkä Ää, tasoinen urheilija? urheilupuolella se on vähän silleen, että totta kai valmentajat haluaa hyvätasoisen ampujan, Mm, mutta ne haluaa myös hyvän joukkueen jäsenen. joo, Eli varsin se, mikä niin kuin ehkä itselläkin oli sellainen, niin kuin tuossa tietenkin äsken kun puhuin siitä, just, että pitää olla hyvä tasoinen ja näin, mutta ehkä se, mikä unohtui siihen lisätä, niin kyllä meillä ainakin se suurin tekijä on siinä se, että sun täytyy olla, sen takia ne valmentajat haluaa sun tutustua, koska ne haluaa tietää, oletko sä joukkueelle hyvä joo, joukkue jäsen. Ja se on niin kuin ehkä voisin sanoa jopa suurempi tekijä siinä vaiheessa, kun ruvetaan puhumaan siitä sellaisesta tasosta, missä on niin kuin monia, niin kuin, kun olet niin kuin hyvällä tasolla, niin se on ehkä se suurempi tekijä vielä siinä, että ootko sä hyvä niin kuin joukkuekaveri, ootko sä hyvä joukkueen jäsen. Niin se on se, mikä sitten niin kuin erottaa siinä. Tulostasosta sanotaan nyt, että en mäkään silloin, kun mä siis aloitin, niin mä sellaisia 620 reilu ilmakiväärillä joo, 580 piekkarituloksia. Ei mitään siis hurjan, siis kovia, mutta totta kai niin kuin hyviä sen ikäiselle, ei siitä, niin kuin ne on hyviä tuloksia, mutta se on niin kuin just se, että kun sä oot sillä tasolla, että sä pärjäät niin kuin täällä ampujana joukkuessakin, niin kyllä se sitten menee just siihen, että minkälainen olet persoonana, minkälainen joo, ihminen oot, niin se on se, mikä kyllä sitten niinku ratkaisee sen. Et sinne ei, joo, olit sitten maailmanmestari, olit maailman paras ampuja, mutta jos sä et ole hyvä joukkuekaveri, niin ei sua sitten niin kuin, sit joo, voi mennä muualle. joo, loistavaa. Kyllä. Joo, eli silloin kun rakennetaan joukkuetta, niin sitten sillä on merkitystä, minkälaisia tyyppejä ne on keskenään myös Kyllä. varmaan. Tota, sä sait kokonaisen stipendin silloin, joo. Ja se lukee sisälleensä opiskelun, asumisen kustannukset, miten Joo. treenaamista tulevat kustannukset tai kisaaminen. Ne on käytännössä kaikki niin kuin menee just siitä sen Joo, urheilustipendit. Mulla on just se, niin kuin se urheilu ja sitten koulun puolelle sellaiset joo, stipendit just, se kattaa joo, käytännössä itselläkin just sen kaiken. Mutta urheilusta niin kuin sieltä sen puolelta esimerkiksi, jos olet pelkästään
50% urheilustipendin varassa, niin esimerkiksi sekin niin kuin se kattaa kaiken sun treenaamisen ja Joo, kaikki niin kuin urheilupuolen jutut, että se ei niin kuin ole siitä, että sit se loppu just pitää sillä opiskelustipendillä sitten, niin kuin, kattaa. sitten kattaa. Joo. No mitä miten sitä sit tavallaan seurataan, tai mitä siihen vaaditaan, että se stipendius, mä en tiedä, onko se suomen kielen sana, jatkuu? Joo, eli siis siinä on aika sellainen selkeä juttu, eli sun täytyy pitää tietty keskiarvo. Se menee Joo, niin kuin just sen, varsinkin tämän koulun puolesta on se, että siellä se on aika tiukka, just esimerkiksi kun ruvetaan puhua sitten niistä isoista stipendeistäkin, mitä saat, niin sit sun pitää ylläpitää tietty keskiarvo, eli GPA täällä ihan selkeästi, ja jos menet sen alle, niin sitten se stipendi putoo. Tietenkin niitä tasoja on siis eri laisia, eli vaikka jos sä oot nyt siellä korkeammassa, mutta toisessa tasossa, niin sä putoat kolmannelle ja sitten sieltä, mutta aina se joo, tietenkin se summa myös putoaa aika rajusti siinä, mutta se on niin kuin yksinkertainen se, eli sun täytyy pitää tietty keskiarvo niissä sun opinnoissa ja se on se, mikä se on mahdollista. Että siinä ei ole mitään sellaista, että jos sun keskiarvot putoo, että sä pystyt sitä nyt sitten neuvottelemaan jotenkin, että jos tää pystyy jatkamaan, vaan se menee sitten, sä putoat siihen seuraavaan ja se on, menee niin ja tietenkin se joukkueessa nyt on vähän silleen, että ei se, jos sulla on nyt vaikka huonompi kausi, jos sun tulokset nyt ei ole parhaita, niin sit valmentajat siis pitää olla kyllä tosi, niin kuin, tai se on tosi iso kynnys, että siellä nyt ruvetaan mitään niin kuin, edes joo, pohtimaan nyt sitä stipendiä, että se on niin kuin enemmän just se koulu. Koulu on joo, se, ja se on, mutta tietenkin joukkueessa tai urheilussakin, niin jos et sä koulussa ole riittävän hyvä, niin et sä myöskään sitten urheile. Että se on vähän niin kuin se joo, juttu, että kyllä siitä ollaan tosi niin kuin vakavissaan sen koulunkin suhteen, että kun sun täytyy hoitaa ne kouluhommat ja sun täytyy pitää se tietty taso siellä koulussa, että sä pystyt niin kuin olet kelvollinen kisaamaan ja treenaamaan joukkueessa. Että se tulee myös sitten täältä NCA:lta tämä juttu, että jos et ole jos ei ole riittävää keskiarvoa, niin sitten et myöskään ole kelvollinen just, kilpailemaan tässä ykkösdivisioonassa, että se tulee myös sitten sieltä. joo. Ja paljonko se sulla on? Mikä se sun raja on? Miten se sitten? No mulla on tällä hetkellä siis mun keskiarvo on paras mahdollinen 4,0, eli mulla ei silleen ole sen Hätää. suhteen hätää, että mun mielestä se on jossain, voisiko se olla sitten jossain kolmen, se on muistaakseni jossain kolmen hujakoilla, se voi olla joku Joo, 2,9kin kolmen hujakoilla, se, että sitten niin kun siinä vaiheessa niin alkaa varsinkin, kun se voi vielä olla, kun mulla on se opiskelustipendi, että mulla saattaa jopa olla se, että se on just se joku joo, 3,0, missä se sitten mun pitää sen yläpuolella se joo. pitää että, Ja sun pääainehan oli maataloustiede. joo, kyllä, Joo, kyllä se on joo. sellainen aika itselle myös, ei tietenkään ole sellainen, jos puhut vaikka insinööriopinnoista tai muista, että kyllä mä oon sen kanssa hyvin pärjännyt ja tietenkin kun mielenkiintoinen ala on myös, niin se on sellainen, että sit siellä koulunkin Mm, puolella pysyy hereillä ja jep, mielenkiintoisia jutussa, niin se on kyllä auttanut myös kyllä. sitten paljon tässä. Joo, yliopistourheilu on Yhdysvalloissa valtava juttu. Sen verran mä oon jo ymmärtänyt. Teillä on koulun puolesta historiallinen ja kuuluisakin väärijoukkue. Ja Kyllä, Jonathan Hammond, brittiläinen valmentaja, on teillä olympiaedustaja ja kiväärin maailmanmestari, eikö näin? kyllä. Hyvä, Kaksikertainen olympiaedustaja. kyllä. Ja muutenkin tukeva tiimi ympärillä, apuvalmentaja, fysiikka, mentaali, ravinto, lääkäri ja Kyllä, mediatiimi. kyllä. On
jotenkin fasiliteetit ja tukipalvelut on hienosti olemassa. On, ehdottomasti, ehdottomasti. Ja sä pääsitkin, tai sanotitkin itse äsken sitä, että tosi paljon kehityit sillä ensimmäisellä vuoden aikana. Ja mikä sen mahdollisti? Mikä siihen vaikutti? Jos nyt Se katsot on, taaksepäin. se on varmasti monen tekijän summa. Suurin varmasti on se, että harjoitusmäärät kasvoi myös aika reippaasti siinä heti alkuun. Eli täällä kun me treenataan, niin me treenataan joka päivä. 5 päivää viikossa treenataan ja sitten kisakaudella niin viikonloppuna on sitten kisat. Et käytännössä aina, tietenkin viikossa 1 päivä on aina sitten niin kuin vapaa, että se Joo, tulee ihan tuolta sitten. Tämäkin tulee tuolta NCAAlta sitten, niin kuin, eli yksi vapaa päivä pitää urheilijoille aina viikossa olla, mutta käytännössä treenataan joka päivä ja voin sanoa, että se on varmasti ollut yksi tekijä heti siihen alkuun, kun pääsi. Totta kai ekalla kaudella just kyllä mäkin olen niin kuin maajoukkueessa ollut siis jo useamman vuoden ja varsinkin vuosi ennen kuin tänne tulin, kun olin tuolla urheilukoulussa, niin kyllähän se niin kuin joo, harjoitusmäärähän ei sinänsä tullut mitenkään niin kuin yllätyksenä tai rajua korotusta, vaan ehkä just niin kuin tosi sellainen säännöllisyys ja sitten toinen juttu, mikä on varmasti vaikuttanut, on se, että nyt on pystynyt käytännössä niin kuin laittamaan suurimman osan panostuksesta sitten tähän niin kuin ammuntaan kyllä. täällä. Eli se on niin kuin mahdollista, että ei tarvitse huolehtia mistään muista elämän jutuista, vaan sä pystyt keskittymään pelkästään niin kuin tuohon ammuntaan ja sitten sä hoidat ne opinnot siinä kyljessä, niin se on sellaista niin kuin, sanotaan nyt, että vaikka niin kuin paljon joutuu tekemään hommia ja päivät on pitkiä, mutta sitten siinä on kuitenkin se sellainen, että sun ei tarvitse mistään sitten kaikesta, siinä on sellaista kauheata niin kuin hälinätä ympärillä siinä elämässä, että se kuitenkin se painottuu vaan siihen opiskeluun ja siihen ammuntaan. Niin se Joo, on ollut ehkä se juttu, mikä on sitten niin kuin mahdollistanut se, että on pystynyt reenaamaan silleen aika huoletta ja ilman suurempia murheita ja mennyt joukkueen mukana, niin se on ollut ehkä sellainen iso tekijä siinä, että joo, miten on päässyt kehittymään. joo. Ja miten se päivän rakenne on sitten, niin mistä se rakentuu se päivä? Mennäänkö aamulla reenaan vai miten se Meillä on nyt tapahtuu? tällä hetkellä, tällä kaudella meillä on ollut just silleen, että meillä on aamulla käytännössä kaikilla meillä joukkuejäsenillä on, aamulla hoidetaan kouluhommat, mennään luennoille ja mulla esimerkiksi silleen päivä alkaa joka päivä 8, mulla on ensimmäinen aamun luento. Mä olen tuolla kampuksella suunnilleen puoleen päivään asti 12. Mulla on siinä kaikki aamun luennot käytännössä siinä. Sitten meillä alkaa joukkueen harjoitukset iltapäivällä aina samaan aikaan 1. Sitä ennen siinä nappaa jotain lounasta ja syö siinä sitten ennen sitä reenejä. Sitten me reenataan 3 tuntia iltapäivästä. Sitten meillä on 2 kertaa viikossa ohjatut fysiikkareenit. Aina ne on sitten aina niin kuin reenien jälkeen siinä puoli tuntia periaatteessa lajireeni ja fysiikkareenin välissä. Kestää tunnista tunti sitä luokkaa. Sitten sen Joo, jälkeen käydään yleensä aina päivällisellä tässä meillä. Tai tuossa syödään siinä, meillä on urheilijoille ravintola siinä meidän ampumaradan vieressä. Ja sitten sen jälkeen mun päivät koostuu käytä siitä, että mä teen mun kouluhommia illalla. Ja joo, se on käytännössä päivästä toiseen, niin se on käytännössä sitä. Eli joo, aamulla kouluun, iltapäivällä reenataan ja illalla tehdään sitä kouluhommia. joo, Et se on niin kuin, se on vähän just sellaista, että kun aina monet sitä tututkin kyselee ja kaverit, että no mitä siellä kaikkea touhutaan, mutta se on aika tylsä vastaus sanoa, että ei mitään, että se on se mistä se arki koostuu, että ei siellä oikein mitään muuta sellaista mielenkiintoista tai jännää oikein ehdi tekemään varsinkaan sen kauden aikana, että se on kyllä niin kuin että aika sitä niin kuin mitä tiukkaa tuossa just työntekoa. sanoin, että Mm. se on sitä
ensi kaudella meillä on silleen, että nyt me vaihdetaan, että meillä on niin aamureenit ja sitten taas, että me ollaan Joo, kaikki hoidettu kurssi ilmoittautumiset silleen, että meillä on koulu sitten iltapäivästä ja aamusta treenataan, mutta se on käytännössä se, miten se menee, että aina puolet päivästä vähän tehdään, tai puolet päivästä treenataan ja puolet päivästä koulua. joo. Siitä se koostuu hyvin pitkälti. Minkälaista on teidän fysiikkaharjoittelu? Meillä on tällä hetkellä meidän fysiikkaharjoittelu, se on käytännössä painottunut pelkästään, eli ohjatut fysiikkareenit on painottunut pelkästään siis niin kuin kuntosali, Joo, treeni, voimaharjoitteluun. Ja tai just ehkä syksyllä me niin kuin esimerkiksi tehtiin paljon niin kuin sitten myös joo, kestävyysharjoittelupainotteista juttua, mutta mä oon vähän silleen, se on ehkä mun oma kehitysehdotus niin kuin tähän joukkueen niin kuin fysiikkaharjoitteluun, että mä haluaisin monipuolistaa sitä joo, vähän enemmän, että mä en tietenkään, totta kai voimaharjoittelu on paikallaan ja sitten jo se on hyvä juttu, mutta toisaalta haluaisin, tietenkin kun meillä on 2 ohjattua fysiikkareeniä joo, viikossa, tietenkin mä teen omalla ajalla myös, sitten omalla ajalla mä teen kaikki nämä kestävyysreenit, mä käyn muutaman kerran joo, viikossa 3-4 kertaa juoksemassa vähän lenkkiä ja sitä sun tätä, mutta se on vähän sellainen just, että kyllä mä haluaisin myös noista ohjatuilta treeneiltä silleen tehdä myös muuta, mutta en valita. Kyllä mäkin siitä joo, voimaharjoittelusta tykkään, joo, se on se, mistä nuo meidän ohjatut treenit koostuu. joo. No entä sitten miten se psyykkinen valmennus on toteutettu? Meillä tosiaan on hyödynnettävissä, meillä on oma psyykkinen valmentaja, kohtuullisen kova tekijäkin jopa voisin sanoa, Raymond Pryor. Joo, Se on ollut tässä joukkueen toiminnassa mukana, taitaa olla jo 10 vuotta, joo, mitä hän on tässä ollut. Ja se on käytännössä, hän on hyödynnettävissä koko ajan urheilijoilla, jossa on, niin kuin, hän ei ole siis paikan päällä, hän itse asuu Chicagossa itse joo, asiassa, ja hän matkustaa siis paljon, siis käytännössä golf taitaa olla niin kuin hänen se, niin kuin se joo, ykköslaji, mutta hän on ollut tässä niin kuin pitkään mukana, ja hän on niin kuin koko ajan käytännössä käyttäessä, voi soittaa, voi pitää etäpalaverin, jos haluaa. Mutta se sitten Raymond tulee yleensä meidän niin kuin varsinkin kisakaudella, niin voi olla sille, että hän tulee tänne ja on meidän kanssa täällä viikon. joo, Otetaan jo treenien jälkeen joukkueen kesken, pidetään sessioita, pidetään niin face to face joo, sessioita hänen kanssaan. Aina jos on jotain ongelmia, hänen kanssaan pystyy niin kuin asioista keskustelemaan. Ja sitten, mutta näissä yhteisissä niin kuin mitä esimerkiksi tehdään, niin se painottuu hyvin pitkälti siihen niin kuin kisasuorittamiseen. Eli sehän on totta joo, kai se, niin kuin, että kaikki kisoissa haluaa suoriutua parhaalla mahdollisella tavalla, mutta miten siihen päästään siihen. Niin se on niin kuin meille vähän sellainen polku, että me, niin kuin me tehdään paljon sellaisia niin kuin joukkueen kesken, just mietitään asioita, jokainen tietenkin henkilökohtaisesti, mutta sitten niin joukkueen, aina me pidetään niin kuin joukkueen kesken se meeting ja siellä sitten käydään näitä asioita läpi, että miten. Mutta se kaikki painottuu hyvin pitkälti just siihen, että varsinkin joukkueen kesken näissä, että miten pystytään suoriutumaan parhaalla mahdollisella tavalla joo, kilpailutilanteessa. Ja se on niin kuin se, mihin se psyykkinen valmennus painottuu hyvin joo. pitkälti. Minkälaisia asioita tai teemoja sä oot itse työstänyt Raymondin kanssa? Mulla on ollut vähän se, mikä on ollut meillä sellainen teema itse asiassa siitä lähtien, just kun hänen kanssaan on alkanut tekemään töitä, niin sellaiset niin kuin keinot sellaiseen rauhoittumiseen ja semmoinen varmasti sellainen yksi varmaan parhaimpia, mikä nyt tulee niin kuin mieleen, kun mä oon hänen kanssaan, siis mä tosi paljon niin kuin on hänen kanssaan työskennellyt ja Joo, pyrkinyt hyödyntämään häntä, kun hän on käytettävissä just täällä se on sellainen just, että mulla on ollut aina vähän sellainen just se kisatilanne on aina vähän sellainen, että mä oon tosi kova jännittämään joo, ja mulla yleensä kääntyy just
se on vähän kisatilanteessa, niin alkaa olla vähän sellainen, että tulee niitä negatiivisia ajatuksia paljon, eli niin kuin ajattelee, että älä nyt ammu ysiä tai jotain Kyllä. tällaisia. Ja mä oon silloin, niin kuin mä juttelinkin just syksyllä hänen kanssaan, kun oli kesällä kilpailua, välillä tuntui vaikealta, just se oli, niin kuin, ei ollut hirveästi niin kuin kesälläkään tullut sellaisia niin kuin sellaista kisarutiinia siinä, ja sitten loppukaudesta, kun niitä kisoja alkoi olla enemmän, niin se tietenkin helpotti. Mutta silloin just niin, että alkukaudestakin se oli vähän sellaista nihkeetä ja aina kauhean niin kuin jännitys ja Joo. jotenkin kasasi itselle painetta. Ja mä sitten puhuin hänelle siitä, että tämä on vähän mun, varsinkin kun oli MM-kisat syksyllä tulossa, niin mä puhuin vaan sit hänelle, että mä oon vähän sellainen, että tuntuu, että siitä kilpailumisesta tulee niin iso juttu aina itselle, että se ei niin kuin, Joo. koko ajan niin kuin pelkää sitä epäonnistumista. Ja Mm. sitten käytiin hänen kanssaan niin kuin ajatusmalleja just läpi, että kahta erilaista, että on se ajatusmalli, että sun pitää, tai että se on aina niin kuin se negatiivinen, että mun nyt pitää ampua, Kyllä. mä en nyt halua, että mun ei pidä nyt ampua huonoa laukausta, että se on aina sellainen, niin kuin, että täytyy Joo. pitää sellaiset niin kuin, sanat, mitä tulee sit Kyllä. yleensä mieleen. Kun sitten taas tämä toinen on se, että mennään katsoa, että kuinka hyvin mä pystyn tästä asiasta suoriutumaan. Eli Joo. se on silleen, että mä voinkin, mä pystyn tekemään. Et se on niinku sellaiset, se ajatusmalli on Kyllä. muuttunut mulla niinku siitä kilpailemisesta paljon. Et se ei ole niinku se, että mun täytyy aloittaa hyvin tämä juttu, mun nyt täytyy tehdä jotain tai mun ei. Et se sellainen negatiivisesta on tullut sellainen huomattavasti sellainen sulkeutuneesta mielestä on tullut sellainen avoin siinä Kyllä. kilpailutilanteessa. Se on niin kuin auttanut mun muuttamaan mun ajatus niin kuin maailman siitä kilpailemisesta erilaiseksi. Eli mä oon niin kuin huomattavasti, että mä en sulkeudu enää sinne niihin negatiivisiin ajatuksiin, vaan mä olen sellainen avoin Joo. kilpailutilanteessa. Se on auttanut mua niin kuin näiden ajatusmallien kanssa paljon, että mitä, Joo. niin kuin, minkälaisia ajatuksia pyörii ja minkälainen se ajatusmalli on siinä kisatilanteessa. Ja mä oon oppinut myös ymmärtää huomattavasti enemmän sitä, että mitä täällä päässä liikkuu siinä Joo. kisatilanteessa. Et oli niin vaikea joskus on ollut vaikea selittää, että mitähän mä oon niin oikeasti, onko se ollut niin kuin jännitystä, ahdistuneisuutta, jotain sellaista stressiä. On vaikea selittää, että mitähän se oikeasti loppujen Kyllä. lopuksi on ollut. Mutta nyt niin kun mä oon hänen kanssaan niin kun työskennellyt ja oppinut ymmärtämään sitä omaa ajatusmaailmaa paremmin, nyt niin kun mä myös tiedän, mitä siellä päässä liikkuu Joo. ja miten sellaisiin Tiedostaa. niin kun ajatuksiin pystyy vastaamaan. Kyllä. Niin kuulostaa siltä, että jotenkin sä tiedostat nyt paremmin. Ja sitten myös tämmöinen kielellinen ero täytyy pitää, on pakko tai voin, kykenen, pystyn, niin siinähän on niin kuin kielellisesti jotenkin todella suuri ero. On. Ja just se, niin kun, että ootko sä nyt, niin kun, me puhutaan aina sitä, että present, tai sitten niin kuin past tai future. Ja ne on Joo, niin kuin ne kolme sellaista aikamuotoa, missä niin kuin, että kun ammuntatilanteessa on niin kuin aina se, että mä oon aina herkästi vähän niin kuin siellä tulevaisuudessa. Että joo, mitähän tämä nyt vaikuttaa siihen, jos mä nyt ammun huonosti, että mikä on se seuraus sitten siellä niin kuin, just, vaikka niin kuin se tulosajatusmalli, kun se on niin kuin kyllä, se, mikä nytkin on se, että sun täytyy olla siinä niin kuin present. Että jep, se on niin kuin se, aina näistä puhutaan itse asiassa montakin, melkein ei nyt joka kertaa, kun on ollut näitä meidän joukkueen kesken näitä sessioita, mutta se on aina sellainen, mikä yleensä tulee sieltä, että niin kuin pitää olla present. Se jep, on niin kuin se juttu. niinpä. No miten jos ajattelet myös kulttuurisia eroja? Suomi, Yhdysvallat, niin jotenkin mulla on uskomus, että kuitenkin Jenkkilästä tulee aika paljon voitokkaita urheilijoita. Niin mitä eroja sä ehkä näet meissä heissä ihmisinä ja Joo, tämä on kulttuureissa? varmaan sellainen juttu, minkä mä oon aika lailla heti alkuun, kun mä tänne silloin tulin, niin tähän juttuun niin kuin törmännyt. Ää, Okei. et, Tämä on niin kuin, jos puhutaan nyt vaikka meidän joukkueesta, niin kun mä tänne tulin, varsinkin ennen sitä, niin se oli hyvin pitkälti se munkin ajatusmaailma on se, että mä tuun tänne, mä haluan täällä kehittyä ja sitten mä haluan menestyä niin kuin,
yksilöurheilijana, että mä käytän tätä joukkuetta vähän niin kuin siihen omaan. Totta kai, sehän ei ole muuttunut se niin kuin mikään. Totta kai tämä on niin kuin aivan ehdoton mahdollisuus itselleni kehittyä yksilöurheilijana näin, mutta se mikä niin kuin on muuttanut mun ajatusmaailmaa paljon, niin se sellainen joukkueen niin kuin henki. Että se on niin Okei. kuin aivan jos verrataan nyt vaikka niin kuin maajoukkuetta ja meidän yliopistojoukkuetta, niin se on maajoukkuessa ymmärrettävästäkin syystä. Siellä sä keskityt siihen, mitä sä teet, sä treenaat maajoukkueen kanssa, mutta sitten se painottuu hyvin pitkälti just siihen, että mitä Mm. tekee niin kuin, henkilökohtaisesti ja tälleen. Mutta tämä se on niin kuin se, että menee aika pitkälti just sen joukkueen niin kuin edellä. Ja se on ehkä se juttu, varsinkin tämän kulttuuriero ja näin, niin kyllä täällä ihmiset on niin avoimia. Siis se on niin Mm. kuin aina sellainen positiivinen ilmapiiri, avoimuus, ää, ihmisten kanssa on mukava keskustella, ne juttelee paljon. Ja sitten sellainen juttu, mikä on kanssa, niin täällä oikeasti niin kuin ihmiset on onnellisia siitä, että toinen menestyy. Mm. Et se on niin kuin mun mielestä se suurin ero niin kuin ehkä Suomeen, että se sellainen yhteisöllisyys Mm. puuttuu, tai se on niin kuin huomattavasti heikompi, mikä se täällä on. Eli kun olet koulun edustaja ja tämä koko yhteisö, siis kaikki niin kuin opiskelijat, niin kuin ihan sama niin kuin mikä se on, niin se yhteisöllisyys on sellainen, Mm. mikä on niin kuin aivan eri luokkaa, mitä se niin kuin Suomessa on. Mikä Mm. tahansa juttu, niin mä veikkaan, että se on myös niin kuin, ja toi niin kaikki se avoimuus on myös muuttanut mua jonkin verran ihmisenä, että kyllä mäkin niin kuin, mä oon ollut aikaisemmin vähän sellainen, että en mä nyt hirveästi niin kuin juttele tai lähde niin kuin, on Joo. mieluummin viihdyn omissa oloissani, mutta tää se on niin kuin muuttanut mua sillä, että kyllä mä niin kuin, ihmisten sellainen kanssakäyminen on, niin se on sellaista niin kuin normaali juttua. Mm. Mutta se on niinku se suuri, mikä tässä urheiluhommassa varsinkin ja joukkueessa, niin se sellainen niinku se yhteisöllisyys, niin se on niinku sellainen yksi sana, yhteisöllisyys. Joo. Se on sellainen, mikä on aivan niinku eri luokkaa. No miten se tehdään? Miten se, niin kuin, mitä tekoja se on arjessa, minkälaisia valintoja, miten se, niin kuin, mistä se rakentuu? Vai sanotaanko se, että no tässä on nyt tämä yhteisö ja tässä se nyt sitten on. Jos Mistä mennään se vähän syntyy? taaksepäin varsinkin tässä niin kuin vaikka nyt puhutaan tästä meidän joukkueesta Joo. esimerkkinä, ja just niin kuin puhuin tässä siitä, että mitä valmentajat haluaa urheilijoilta, Mm. eli sitä halutaan niin kuin hyviä joukkueen jäseniä ehdottomasti. Ja se on niin kuin se juttu, että kun tänne tuut, niin kyllä niin kuin mä voisin sanoa jo, että monet meistä niin kuin ymmärtää sen, että mikä se joukkueen merkitys on. Vaikka yksilölaista puhutaan, mutta kun se on niin vahvasti painottuu siihen joukkueen hommaan täällä, niin se on se, että niin kuin kaikki niin kuin meidän urheilijat ymmärtää, mikä merkitys sillä on, että joukkue on niin kuin joukkue. Ja minkä mä oon itse kokenut tosi niin kuin sellaiseksi merkitykselliseksi, mikä niin kuin just tähän, että miten tämä juttu niin kuin rakentuu, tämä Mm. yhteisöllisyys ja näin, niin kyllä niin kuin joukkueen jäsenten täytyy kokea, että ne on osa jotain sellaista niin kuin merkityksellistä juttua. Ja ne kokee, että ne on niin kuin osa sitä niin kuin joukkuetta. Ja se on niin kuin mitä mekin niin kuin valmentajan kanssa joukkueen kesken, niin meidän täytyy, niin kuin, tai me ollaankin myös, niin kuin, me ei ole pelkästään niin kuin joukkuekavereita tai jäseniä, vaan me ollaan myös, niin kuin, myös hyviä niin kuin kavereita ja Joo. niin kuin ystäviä. Ja se, niin kuin mikä siihen, että siis joukkueen pitää olla sellainen tiivis, joukkueen jäsenten pitää tuntea toisensa, pitää luottaa joukkuekavereihin, sellainen luottamuksen rakenne, se syntyy niin kuin just sillä, että sä hoidat sun hommat, treenaat, teet parhaas, annat aina 100%. Niin se on ehkä ollut sellainen juttu, minkä mä oon huomannut, että vaikka niin kuin tänäkin vuonna, niin mä ihan oikeasti niin kuin halusin tehdä parhaani sen joukkueen eteen.
Siis niin Mm. kuin se on niin kuin sellainen, että mäkin aikaisemmin, niin kun on ollut sama, mikä vaikka joukkuekisa tai näin, niin mä en tiedä, onko mä ollut itsekäs tai näin, mutta mä oon aina yleensä miettinyt sitä, että kuinka mä siitä hommasta suoriudun. Joo. Ja että kuinka mä niin kuin, mut varsinkin niin kun mä olen, se on muuttanut mun ajatusmaailmaa aivan hurjasti, kun mä koen, että se joukkue on mulle todella merkityksellinen, siellä on mulle merkityksellisiä ihmisiä. Mm. Meillä on, mikä kiväärille kuulostaa todella oudolta, niin meillä on faneja täällä meillä meidän kaupungista ja osavaltiossa paljon. Niitä kun kaupassa näkee heidän kanssa juttelee ja tälleen, niin tämä on sellainen niin kuin, siitä niin kuin se syntyy se yhteisöllisyys, että siellä on niin kuin sitä, ne ihmiset on sellaisia, ja sä koet, että sä oot osa merkityksellistä, Joo. niin mäkin olen kokenut se, että mä haluan tehdä parhaani tämän joukkueen eteen, ja mä Mm. haluan tehdä tämän mun joukkuekavereiden vuoksi. Ja se on vähän sellainen, niin kuin, että mitenköhän mä sen sanoisin, että sä vähän niin kuin otat sitten niin kuin vastaan, että sä haluat olla, että sä annat kaikkea sen eteen, että se on Kyllä. joukkue menestyy, ja sä oot vähän niin kuin se niin kuin vastuullinen Joo. ää, tota, juttu. Ja se on ehkä just sellainen, että se pitää, totta kai joukkueen pitää olla tiivis, joukkue, sun pitää kokea, että siellä on jotain merkityksellistä. Ja se niin kuin mun mielestä tuo myös sen yhteisöllisyyden, että kaikki joukkueen jäsenet haluaa antaa oman panoksensa sen eteen, että joukkue menestyy. Kyllä. Se on ehkä tämä esimerkki meidän joukkueesta. Joo. Mutta ehkä se on just se kulttuurierot, sit tulee just se, ja just tämä kaikki avoimuus ja Se tällainen, niin avoimuus. kun, Mm. se on ehkä sellainen, mikä sitten meidän joukkueen ulkopuolella tuo niin kuin just sitä, Joo. se on ehkä se, niin kuin se yhteisöllisyys ja tällainen, niin Kyllä. auttaa sen rakentamisessa. Sitten, onko sä nähnyt jotain eroja? Ö, miten täällä suhtaudutaan onnistumiseen kautta epäonnistumiseen? On meillä Suomessa. Joo, niin kuin siinä sanoin tuossa, että kyllä niin kuin täällä se onnistuminen on sellainen, että kyllä siitä niin kuin myös iloitaan. Että se ei ole vaan se, niin kuin, että ollaan kateellisia tai jos joku toisella menee paremmin, niin se on niin kuin sellainen, mitä täällä ei ole niin kuin yhtään. Joo. Et, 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 täällä ollaan niin kuin oikeasti, jos joku menestyy tai jos niin kuin onnistut jossain vaikka ammut hyvin kisoissa, kyllä se niin kuin oikeasti se on sellaista, niin kuin, kun jotkut sit, mä oon myös itse sit kuullut, niin kuin, että jotkut sanoo, että amerikkalaiset ihmiset voi olla esimerkiksi, että ne ei ole niin kuin aitoja, että ne on niin kuin vaan Mm. niin kuin puhuu niin kuin Joo. paljon, että just se, että se on sitä niin kuin, että Vähän et, ulkokultaista. niin, että ollaan niinku, näytetään vaan, että ollaan niinku kiinnostuneita mutta ei oikeasti tarkoiteta sitä. Joo. Ja mä itse sanoin, että mä olen paras lukemaan ihmisen, olen mä siinäkin kehittynyt, mutta kyllä mä niinku sen huomaan, että jos ihminen on aito tai se Joo. ei ole, vaikka niinku meilläkin on tämä kulttuurierot ja näin, mutta kyllä se niinku näistä huomaa, että kyllä oikeasti se onnistumisen ilo niinku, tai toisenkin puolesta, niin se on myös niinku aitoa tämä, että kyllä niinku, et se on niin kuin ehkä just sellainen juttu, jos epäonnistuu. Se epäonnistumisenkin suhtautuminen on täällä myös, niin kuin mä tuossa aikaisemmin puhuin, se psyykkisen valmennuksen osalta, niin kuin, että kun mulla on itsellä ollut aina vähän sellainen, että Mm. pelkää vähän sitä epäonnistumista tai näin, niin siihen suhtautuminen on myös sellainen, että ei se, että siitä opitaan, että ei epäonnistuminen, että se on vaan, tietenkin monet on kuullut se, että se epäonnistuminen on sitä oppimista ja niitä Mm. tulee näin, mutta ehkä se just kun monella voi olla se just, että kun ajatellaan, että joukkue on kovatasoinen ja meillä on menestyneitä ampujia ja näin, niin ei halua olla se, joka epäonnistuu. Joo. Mutta tästäkin tuli niinku se itse asiassa puhekin tuossa meillä vähän aikaa sitten, eli meidän joukkueessa niin kuin meidän mestaruuskisojen aikaan, niin ensimmäisen päivän oli pienoiskivääri ja meillä oli pari sellaista, kenelle ei niin kuin mennyt kauhean Joo. hyvin. Mukaan lukien itseni myös. En ole suoriutunut parhaalla mahdollisella tavalla pienoiskiväärit, mutta niin kuin siellä se varsinkin tuntuu siltä, se epäonnistuminen, että sä oot vähän niin kuin jättää, tai jos sä oot ollut niin kuin, oot hyvä kovatason ampuja ja epäonnistut mestaruuskisoissa, niin voi tuntua siltä, että sä oot vähän niin kuin että you let the team down.
Että sä Niin, niin kuin, oot petit vähän niin kuin, joukkueen. niin, Joo. niin että jos sä et suoriudukaan sillä niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla. Mutta sitten se, mitä niin kuin siinäkin me käytiin joukkueen kanssa sitä niin kuin läpi, Mm, että tämäkin niin kuin ei ole pelkästään niin kuin valmentajan ja urheilijan kesken, vaan koko joukkueen kesken joo. juttua läpi. Että se ei ole sitä, että sä tämä on taas tällainen, mikä kun puhutaan näistä asioista englanniksi, kun mikähän sitten, jos että sä pedit, se kuulostaa Joo. rajulta, mutta niin kuin, että sä pedit Jep. joukkueen sillä, että sä et ampunut hyvin, niin Joo. sitä mitä me käytiin just läpi, niin se ei ole se, että sä et sillä, jos sä epäonnistut, niin sä et petä sun joukkuetta, Joo. vaan se on, jos sä et anna sun kaikkea, jos Jep. sä luovutat tai sä et ota sitä hommaa tosissaan, niin se on sitten millä sä voit sen joukkueen pettää. Mutta se, että Pettää. sä meet sinne, sä teet sun parhaassa, annat kaikkes, jos sä epäonnistut, niin se ei ole Just. sillä sä et. Ja se oli niinku sellainen, mitä mä juttelin mun joukkuekavereidenkin kanssa, niin se on sellainen asia, mikä varmasti vaikutti siihen seuraavaan päivään, Joo. kun me tehtiin ilmakiväärissä todella hyvä kilpailu jokainen meistä. Joo. Ja se oli niinku sellainen, että mä tiedän siis, se liittyy myös siihen, että vaikka meillä on fanikunta, mutta meidän fanikunta on myös todella vaativa. Ja meiltä, kun me lähdetään joukkueena kisoihin, niin meiltä aina odotetaan sitä, että me voitetaan. Mm. Mikä toisaalta, joo, meillä on menestynyt joukkue historian aikana, meillä on monia mestaruuksia, meillä on kovia ampuja, mutta ei se, jos sä oot jo mestaruuskilpailussa toinen tai kolmas, Mm. niin ei se ole, ei se ole mikään epäonnistuminen. Jep. Ei todellakaan. Ja se, mikä oli niin kuin kanssa sellainen, että kun me oltiin ensimmäisen päivän jälkeen kolmantena piekkarilla, meillä oli siis 10 pistettä kärkeen, siis eka paikka eroa. Ja oli vielä niin kuin hyvä iskuetäisyys niin sanotusti. Ja Joo. valmentajakin meille sitten sanoi, että ei meidän tarvi niin kuin olla siihen, ei meidän tarvi pettyä, jos me ollaan toisia kolmansia. Se on, niin kuin, se on hieno suoritus niin kuin tämän kauden päätteeksi. Ja mä tiedän, että se niin kuin varmasti sekin helpotti vähän sitä epäonnistumisen pelkoa niin kuin siinä, Joo. että ei meidän tarvitse, jos huomenna meneekin heikosti, niin meillä on neljänteen sijaan paljon enemmän eroa mitä ensimmäiseen, eli voidaan lähteä rauhassa tekemään ja tehtiin aivan loistavat suoritukset siihen tilanteeseen nähden ja voitettiin se mestaruus. Niin myös se epäonnistuminen on sellainen juttu, että siihen myös suhtaudutaan silleen, että se ei kaada maailmaa. Ei todellakaan. Joo. Ja jotenkin nyt tästä ammatillisesta näkökulmasta, jos ajattelee ja katsoo, niin sehän oli se, että te joukkueena puhutte sen asian auki. Ja tulee urheilijalle kokemus siitä, että ei se, että mä en saa sitä mun parasta ulos, niin se ei ole yhtä kuin petän joukkueeni. Vaan se, että jos mä vaikka annan mun parasta, niin silloin se tapahtuu. Että mikä merkitys me annetaan sille, että mitä se epäonnistuminen tarkoittaa, mitkä ne kriteerit on, että Ehdottomasti. epäonnistuminen on totta. Jep. Ehdottomasti. Ai että, onpas ihanaa keskustelua, Lauri, ollut. Ää, Kuin myös ehdottomasti. mulle piirtyy kuva, että kaikki on mennyt hienosti ja hyvin tällä sun yliopistouralla tähän mennessä, mutta jotenkin mä tohdin uskoa, että muutos on ollut kuitenkin suuri. On. Et se, sanotaan, no, joo, ää, ehdottomasti todella suuri muutos, kun tänne tulin, vaikka niin kuin monelle just sitä sanonut, että ja niin kuin totta kai pääsin joukkueeseen todella hyvin sisään, kun tänne tulin. Joukkue otti aivan loistavasti meikäläisen vastaan ja ihan auttoi ihan kaikessa asiassa ja oli tosi avuliasta ja se ihan varmasti vaikutti siihen, että minkä takia niin kuin jäi sellainen oikein hyvä niin kuin ensivaikutelma. Sehän on se tärkein aina se ensivaikutelma, minkä saat, niin se sitten kantaa myös aika pitkälle Joo. siitä. Ja kun sain sellaisen hyvän, niin se myös niin kuin auttoi siihen hommaan paljon. Mutta sitten just niin kuin tuossa sanoit, että kun kaikki on hienoa ja hohdokasta ja tällaista, mutta kyllä siinä on myös se, että mä
rehellisesti se täytyy sanoa, että kyllä se on aika kova se aika täällä. Että että vaikka niin kuin just ollaan mestareita ja näin, mutta se on todella kovan työn takana ja siihen liittyy myös sitten just tämä, esimerkiksi just tämä koulun hoitaminen ja Mm. se kuitenkin se joukkueen jäsenenä oleminen se on myös vaativa juttu, Kyllä. että se ei ole pelkästään se, että sä olet siinä, vaan täytyy myös antaa oma panoksesi sen joukkueen eteen ja olla hyvä joukkuekaveri. Mutta kyllä se niin kuin tuossa sanoit, että kyllä se kuormitus ja kaikki sellainen, niin kyllä se on oikeasti niin se, varsinkin tuossa toi syksy, kun oli pitkä, vaikka meillä ei siellä niin kuin sellaisia, niin kevätpuolellahan ne niin kuin tärkeät niin kuin just loppukauden kisat ja tälleen on, mutta se syksy oli niin kuin tosi pitkä, silloin reenataan paljon, matkustetaan paljon, joka viikonloppu käytännössä kisaa silloin peruskaudella. Niin kyllä mä itse huomasin sen, että kyllä siellä loppukaudessa, niin kyllä se alkoi painamaan. Joo. Kyllä se alkoi painamaan paljon. Ja sitten siihen tulee vielä kaiken lisäksi niin kuin se, että ei pelkästään se fyysinen ja se psyykkinen kuormitus, totta kai se kasvaa, mitä pidemmälle niin kuin kautta tullaan. Mutta just siinä se, varsinkin kansainvälisenä urheilijana, kun oot kaukana kotoota, kaverit on tuolla Suomessa ja läheinen perhe on Suomessa kaukana, ja niin kuin pääsee olemaan niiden kanssa koko aikaa, niin se on myös mikä niin kuin, että ehkä se itsellä on just, totta kai mun kotoa tulee tosi iso tuki, ja se on ehkä, niihinkin olen kuitenkin, niin mä aina joka viikko mun Joo. äitille ja iskällekin soittele, mutta se on niin kuin just ehkä se välillä sitten just miettii, että no joo, että voisihan se olla kiva olla, varsinkin syksyllä, kun se on se käytännössä 16 viikkoa, mitä ollaan niin kuin Joo. yhtä putkea täällä. Niin se on aina, ja sitten kun siellä alkaa just se painaa paljon se harjoitus ja näin, niin kyllä sieltä sit välillä sitten niinku just itsekin miettii, että vaikka täällä on niinku nautin olosta, niin tämä, totta kai siihen kuuluu aina sitten myös se, että siellä on myös niitä, mitkä ei tunnu niin kivolta ne jutut, mutta Kyllä. niihin on oppinut olemaan ja se on sitä kansainvälisen tota, opiskelija-urheilijan arkea. Ja Mm. se ei ole pelkästään niin kuin, mitä itse vaan on myös niin kuin, mitä muidenkin lajien edustajien kansainvälisten urheilijoiden kanssa jutellut, niin se on aika monellakin se sama juttu, mutta se on sitä arkea mutta siihen myös kasvaa ja se on se, mikä auttaa varsinkin just ja mikä mua auttoi varsinkin sen alussa, kun myös olihan mullakin totta kai stressi siitä, että mitenkään nyt kun mä oon aina ollut vähän sellainen kotona viihtyvä, vaikka paljon on tullut Joo. reissattua ammunnan takia ja ollut poissa kotoa, mutta olihan se tietenkin sellainen, että mitä vähän stressasi, että kuinkahan siellä nyt sitten pärjää, kun joutuu olemaan tuo, ei oikein, silloin on ollut vaikka joukkoja sen, että tiesit, mutta eihän mulla ollut mitään Joo. käsitystä, mitä esimerkiksi niin kuin koulun puolella, että eihän mä tuntenut ketään, mutta se ehkä mikä just silloinkin, niin kuin tuossa just sanoin siitä joukkueen, miten se otti vastaan, niin se kyllä auttoi mua just siinä, että ei mulla kyllä niin kuin silleen koti-ikävää tullut tai Joo. muuta, ja nyt tietenkin varsinkin kun on päässyt tänne niihin sisään ja on niin kuin niitä kavereita koulun puolella ja joukkueessa ja oot vähän niin kuin tunnet ihmisiä, niin se on sitten ollut mikä on paljon niin kuin auttanut siinä nyt, varsinkin Joo. niin kuin tämän vuoden aikana. Joo. Että se oma sosiaalinen ympäristö on päässyt Mm, laajentumaan tietysti, tai ottaa aikansa ennen kuin se rakentuu. Mm. kyllä. Ihanaa! Niin herkullista keskustelua, Lauri. Mä kiitän suuresti tästä hetkestä sun kanssa. Mä oon ainakin monta viisautta taas vahvempana jatkan matkaa. Ihanaa Se on kevättä oikein hyvä. sulle. Tota, Kiitos siellä samoin. on kauden päätös ja lukukauden päätös ja ammunta on takana ja edessä Peru ensi viikolla, niin onnistumisia ja oppeja, niin kuin sanotaan. Kyllä, just näin. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Ehkä me kuullaan jossain toisessa hetkessä lisää vielä. Kyllä mä uskon näin ehdottomasti. Loistavaa. No niin, moikka. Moi.